Se kyllä suoraan sanoen kuulostit puhelimessa aika kummalliselta. Mitä on tapahtunut? Meinasin tuossa tappaa itteni. Mitä? Miksi? Ja kyllähän niitä syitä mun elämässä löytyy. Moniakin. Mutta viimeinen niitti oli se, kun Seppo ja Tanja syytti mua siitä, että mä olisin mukaan varastanut Stellansin kassa. Siis, mikä ei siis pitänyt paikkansa? No ei. Mutta kun mun läheisimmät ihmiset ei enää luota muuhun, niin mä ajattelin... Niin sä päätit tehdä mitään? Hypätä sillalta alas. Junan eteen. Mä seisoin jo siinä kaiteella. Oi, Ismo sua. Että sen takia mä sulle soitin. Hei, nyt me puhutaan oikein kunnolla. Mä laitan sulle sängyn tähän sohvalle ja se jää tänne yöksi.